Terveydyksiä tämän kanavan seuraajat. Tuossa on useampiakin sellaisia videoita katsonut ja, ja tämmöisten asiantuntijoiden arvioita. Pitää muistaa nyt se, että tulevaisuuden suhteen on vaikea löytää kovin varmoja asiantuntijoita. Tulevaisuus on semmoista, että asiantuntemus voi yhtäkkiä osoittautuakin täysin vääräksi, jos tulevaisuudessa Niitä asioita ei tapahdukaan, mitä niin sanottu asiantuntija arvioi. Sen takia tulevaisuuden suhteen lähes kuka tahansa ihminen voi olla siinä mielessä tuota, hyvässä asemassa, että jos hänellä on talonpoikaisjärkeä, ihmisluonnon tuntemusta ja tämmöistä aistimista, mitä ajassa liikkuu, niin hän voi arvata paremmin kuin sellainen, joka vaikka olisi kuinkamoisen koulutuksen saanut tämmöinenkin ihminen. Mutta nyt siis monilla lailla on spekuloitu tätä hommaa, nyt kun Suomi liittyy NATO jäseneksi, sitä, että hyökkääkö Venäjä Suomeen. Sitä hyvin monet asiantuntijat pitää sitä jopa varmana, että jossain vaiheessa Venäjä hyökkää Suomeen, ja tietysti paltia, mutta myöskin Suomeen se olisi niin kuin kosto siihen Naton liittymiseltä, mutta että Venäjä ei tällä hetkellä siihen pysty. Mutta että se on niin kuin pitkän linjan, jos Putin pysyy vallassa, eikä se näillä arvioinnissa, se ei ole kysymys Putinista, vaan jos Putinin seuraaja on myöskin samalla linjalla, voi olla jyrkemmälläkin. Niin koska venäjäläiset nyt pitää, jos tämä linja pätee, niin suomalaisia oli, me oltiin ystävä, ystävä kansa ja ystäviä ja sen takia siellä on nyt lehdessäkin ollut tämmöistä propagandaa, että ei puhuta ollenkaan, että Suomi on sotanut, sotinut koskaan Venäjän kanssa, vaan lehdessä annetaan, että me oltiin ihana ystävyyskansa ja meillä oli hyvät rinnakkaiselot ja sotien aikana vaan yritettiin olla niin kuin suurin piirtein rakastaa toisiamme oikein syvällisesti ja kunnioittaa ja kaikkia sellaista. Siinä on se idea, että nyt Suomi on hyljännyt tämän linjan ja Suomi on nyt siirtynyt vihollisten joukkoon. Eli se sodat, mitä Suomen kanssa on käyty, ne on pikkujuttuja, mihinkä nyt sitten tavallaan valmistetaan venäläistäkin kansaa, että oltaisiin käymässä Suomen kimppu. No näissä arvioissa on tuotu esille se, että Suomen lentokalusto Hornet 64 puhutaan käytännössä 55, ilmeisesti niitä laskettu, että niitä on huollossa ja, ja ei ole toiminta, koska tämä tuntuu olevan niin jonkinlainen virallinen luku, jota mainitaan. Ja se Hornetit, niistä mainitaan ja annetaan ymmärtää, että ei ne nyt ihan eturivin hävittäjiä ole ja niitä on aika surkea määrä. Sitten tuodaan esille, että Suomessa on noin 240 panssarivaunua, näitä Leopard-panssarivaunuja, eli käytännössä kun ottaa huollot ja muut ja tämmöiset, niin ehkä noin 200 vaunua todelliseen taisteluun sitten käytettävissä. Ja siellä tuodaan, että Suomella on hyvä maanpuolustushenki, mutta tämmöiset panssarivaunumäärät, eihän niillä, eihän niillä kovin suurta mahdollisuutta ole, kun katsotaan miten valtava Suomen raja-aluekin on niin jos Venäjä tästä nyt sitten tokenee myöhemmin, niin voitaisiin kuvitella, että sieltä nyt tuhat tai 20 tankkia voisi lähteä hyökkäämään. Siis ei nyt, mutta jonakin päivällä nyt, kun näitä mietitään. Että Suomen tankit ei riitä sitten alkuunsakaan. Sitten meidän puhutaan meidän tykistöstä. Se on otettu kaiken maailman tykkejä, ilmatorjunta ja muita tykkejä puhutaan äh, sitten kahdeksasta sadasta. Mutta ei sekään mikään hirvittävä määrä ole. Meillä niin kuin aikaisemmin, nyt puutuu näihin minkään sotilassalaisuuksiin, mutta muistatte, niin Suomessa on ollut tämmöinen idea, että olisi niin kuin 52 patteristoa. Ja jokaisessa patteristossa on viisi batteria, neljä patteria, ja jokaisessa patterissa on neljä tykkiä. Niin siitä voi laskea suurin piirtein Sodan ajan reservikaluston ja sitten on sen jälkeen tietysti meillä on myöskin uudempaa tykistökalustoa ja muuta, ei sitä pidä myöskään väheksyä. Ja nyt on tehty merkittäviä hankintoja, näitä taistelukypäriä eturinjan joukoille ja kaikkea sellaista liikannepanoa ei ole kokonaisuutena, on harjoiteltu tavallaan, mutta ei siinä, että siellä olisi kaikki miehistö ja kaikki oltaisiin pitkään aikaa ja muodostaisi ne sodan ja joukot ja sillä tavalla näette kertausharjoituksissa, pääsotaharjoituksissa, oliko se 4200 sotilasta ja 2400 niistä oli reserviläisiä, niin ei vielä puhuta mistään kovin valtavista määristä. Se johtuu tietysti ihan käytännön syistä, ei ole helppo irrottaa. Näitä eikä haluta nyt provokoida sitä, että ihmiset ikään kuin huolestuisi liikaa. Ja, ja lasketaan, ettei nyt ole e, sellaista välitöntä uhkaa Venäjästä. Mutta tosiaan se on sitten 2 kuukautta, mikä menee ennen kuin meillä on sodan ajan toimivat joukot. Ja silloin se on noin alle 200 000 miestä. Ja... ja sitten kaikki muut rajoitteet siinä ja mahdollisuudet päälle. Eli yleisesti tämmöiset vakavasti otettavat asiantuntijat ovat sitä mieltä, että Suomi ei selviydy sodasta Venäjän kanssa, jos sellainen syntyy, ilman Yhdysvaltojen apua. Ne ei laske, että Natosta eikä Pohjoismaiden näiden lentokonemäärät ja kaikki tämmöiset, niin ei ne tule riittämään. Ei NATO pysty. Siellä ei ole sellaisia joukkoja, jotka riittävästi voisivat vahvistaa suomalaisia joukkoja. Pitää nyt muistaa, miten valtavista määristä sotilaita on kysymys tuossa Venäjän ja Ukrainan välisessä sodassa. Ja Venäjällä on 143 miljoonaa ihmistä ja Suomessa on 5,5 miljoonaa. Niin, ja Venäjällä kuitenkin on asevelvollisuus, se ei ole ollut kaiken kattava. Nyt sitten ajetaan niin, että jopa pienet lapset aletaan kouluttamaan tämmöiseksi tavallaan armeijaan sopiviksi, tai tätä tämmöistä militaristista koulutusta on nyt Yhdys Venäjällä ruvettu harrastamaan. Eli kyllähän sieltä niin kapasiteettia löytyy väestöpohjana. Se motivaatio voi vaihdella, mutta joka tapauksessa, niin yleisesti ottaen tällaiset, jotka on oikeita, Sotilasesiantuntija, amerikkalaisia, brittejä, muita, niin tuota, tähän oli tämä tuota, ylähuoneen jäsen, entinen Britannian armeijan komentaja, niin hänen kommentteihinsa kiinnitettiin huomiota ja ärsyynyttiin, kun hän sanoi, että, että Suomen merkitys on lähinnä tämmöinen me, semmoinen <hööö> muodollinen, ettei se tuo Natolle mitään lisää niin nyt pitää muistaa, mitä hän tarkoitti. Hän tarkoittaa miesmääriä, Suomessa hän on miesmääriä. Hän tarkoitti kalustoa, mutta sehän on totta. Eihän siis Suomessa mitään hirvittä määriä kalustoa ole. Eli, ja se kalusto, mitä on, niin se on sitten tuota, ajan kanssa tulee ja se tulee näistä natomaista tai hankintojen kautta, mutta joka tapauksessa. Eli kyllä tässä niin kuin pitäisi joku tämmöinen terve Ymmärrys. Taas, talonpokas järki pitää tässä touussa. Eli kyllä, Suomen puolustaminen, niin kuin meidän kenraalikunta on sen ajat sitten jo tiennyt, ja siellä on kassakaapissa ollut suunnitelmia, että saadaan Yhdysvalloista koneita yhtäkkiä. Jos ei saada, nyt kun ollaan Natossa, niin meidän ei tarvitse vaan saada koneita. Me voidaan saada lentäineen päivineen ne koneet. Mutta siis Yhdysvaltain puolustuskykyyn tai kykyyn tukea Suomea, siihen se Suomen puolustus nojaa. Ei se voi nojata minkään muun NATO-maan. Ruotsikin on siellä on sukellusveneitä vähän ja laivastoa ja sitten siellä on ilmavoimia, mutta ne määrät kuitenkin ovat aivan riittämättömät silloin, jos lähdetään täysmittaiseen sotaan Suomen ja Venäjän välillä. Siis nyt. Ei ole kysymys siitä, että ollaan sanomassa, että se nyt huomenna alkaa se sota, vaan sitä, että kun sitä on pohdittu. Ja sotilaspiireissä se on niin kuin nähty niin kuin tulevaisuuden skenaarina. Että jos nykyjohto Venäjällä säilyy ja jonkunlainen rauhantilanne saadaan keskeytettyä se Ukrainan sota, niin Venäjä rupeaa kehittämään, keskittämään joukkojansa, koska nyt hän se, jos se kokee saavuttaneensa pitääkseen Krimiin pitää ja itä ukrainan niin silloin periaatteessa on tavoitteensa siellä suunnalla saavuttanut. Ja sen jälkeen sitten seuraava tavoite voi olla Baltia tai Suomi. Ja nyt ei ole kysymys siis siitä, tuleeko näin tapahtumaan vai ei, vaan siitä, että jos tämmöinen skenaario käydään lävitse, että Venäjä hyökkää Suomeen, jota siis monet korkeat upseerit ja sotilaat pitävät täysin mahdollisena, jopa todennäköisenä pidemmässä linjassa. Niin ne eivät näe, että Suomi mitenkään tämmöisenä pienenä maana pystyy sellaisia asemääriä hankkimaan, joilla sitten torjuttaisiin tämä Venäjän hyökkäys. Siis muistakaa nyt tämä on spekulatiivista. Ja siinä todetaan, että kaikissa vaihtoehdoissa Yhdysvaltain tuki on se ratkaiseva. Joten Suomen nyt kannattaisi pitää näiden kaikkien johtopäätösten kautta hyvät välit sinne Yhdysvaltoihin. Ei ollenkaan vaan sinne demokraattiseen tai epädemokraattiseen puolueeseen. Se on ihan hölmöä pitää yhteen puolueeseen. Vaan yhtä hyvin republikaanipuolelle ja lakata tämä tämmöinen, että Suomi osallistuu Suom tämmöisen amerikkalaisten tavallaan sisällissotaan lainausmerkeissä toivottavasti toistaiseksi pysyy tämmöisissä puitteissa. Eli että Suomi, pieni Suomi, joka on täysin Yhdysvalloista täysin riippuvainen silloin, jos me joudumme sotaan. Se on ihan selkeä asia. Niin meidän ei kannattaisi osallistua Yhdysvaltain tämmöiseen kahtia jakoon ja lähteä jollekin yhdelle puolelle, vaan meidän kannattaisi pysyä aika lailla neutraalina ja tehdä hyvät suhteet sekä demokraattiseen että republikaaniseen tuota, puolueeseen ja heidän edustajinsa. Ja ei missään tapauksessa lähteä semmoiseen, että me ollaan tosiaan ihan selkeästi puolueellisia ja joka päivä jotenkin esimerkiksi tuota, jompaa kumpaa puoluetta, vaan koko ajan haukutaan. Että kyllä siis meidän median se tapa hyökätä republikaania vastaan, näitä kaikki viat heissä, ja ihannoida näitä demokraatteja, epädemokraatteja, niin eihän siinä sitä mitään tolkkua. Sehän vaarantaa meidän tulevaisuuden. Jos me, ajatelkaa republikaanien kannalta, jos Suomi on tämmöinen vihamielinen, siis tällä hetkellä hän siis republikaanien kannalta, Demokraattien, epädemokraattien kannalta Suomi on semmoinen mallimaa, johon he voi vaikuttaa, joka heidän kontrollissaan, joka heidän mediansa pystyy ö, tavallaan aivopesemään ne ihmiset, he voivat kokeilla tätä aivopesumenetelmää ja se, se tuntuu uppoavan, no ei se ihan täysin uppoa, tämä vaalitulos kertoo sitä, että kaikki ei menekään niin kuin Trumpsassa siinä hommassa. Mutta ajatelkaapas republikaane. Suomessa pilkataan republikaani on kauhean negatiivinen, niin Suomi on ehkä eriten republikaanivastainen maa ö, koko lännessä. Mä en tiedä oikeastaan mitään muuta maata, jossa olisi niin voimakas republikaanien vastaisuus kuin Suomessa. Ei sitä ole Ruotsissakaan ja, ja muutenkin niin on myöskin republikaani äänenpainojen kuuntelijoita ja ihmisiä, jotka seuraa Suomessahan ei oikein Fox Newsia voisi seurata esimerkiksi kun, kun ota, internetistä. Mutta siis oleellista nyt olisi vaan se, että meidän ei kannattaisi lähteä tämmöiseen yksipuoliseen, vaikka sanotaan nyt vaikka tämmöiseen, että me ollaan nyt sitä mieltä, että me vaan vihataan Trumpia ja hän on kauhea ja tämmöinen. No mitä lähtökohta se sitten on, kun jos Trumpista tulee presidentti, ja meidän pitäisi luottaa siihen, että Trumpi lähettää tänne joukkoja, niin mikäs intressi hänellä on lähettää, jos tämä Suomi on vaan koko ajan haukkunut Trumpia ja vihaa Trumpia. Ja aloittaa kauhean viha kampanja heti, kun Trumpista tulisi presidentti. Ajatelkaa, mikä seuraukset, teolla on seuraukset. Eli kannattaisi nyt vähän ö, löytää sitä tasapuolisempaa suuntaa, kun Suomi on Yhdysvalloista Todellisuudessa sotilaallisesti täysin riippuvainen. Mikään muu järjestely, ei tänne brittejä saada tarpeeksi, ei ranskalaisia, ei mitään muita. Siis se 40 000kin tämä erikoisvalmiusjoukko, josta siis tämä 20 000 on se varsinainen, nopean nopean joukko. Niin sekin nojaa hyvin pitkälti Yhdysvaltoista. Puolet on amerikkalaisia sotilaita ja koko homma, koko johtosuhteet on Amerikassa ja muualla, niin meidän pitäisi niin kuin rakentaa normaalit suhteet Yhdysvaltojen molempiin puolueisiin. Eikö nyt olisi niin kuin meidän kannalta järkevää? Ja sen takia tämä ihmetyttää tämä linja pitemmän päälle. Että toivottavasti nyt uuden hallituksen ja myötä, ja sehän on hyvin nopeasti. Yle pystyy muuttamaan 80 prosenttia, niin toimittajatkin sanoo, 80 prosenttia suomalaisista, sinä hetkenä kun aletaankin sanomaan, että ne, kyllä ne republikaanitkin on ihan ok, ja kyllä siinä Trumpissa on vikaa, mutta on siinä myöskin hyviä puolia, niin jos Yle rupeaa tämmöistä esittämään, niin 82 prosenttia suomalaisista on sitä mieltä, että Trumpissa on sekä hyviä että huonoja puolia. Ja sellainen viha Trumpia kohtaan se laskee, tai republikaan. Eli tämmöisistä vakavista asioista näissäkin on kysymys. Koko Suomen tulevaisuudesta, Suomen puolustamisesta. Toivottavasti me ei jouduta Venäjän kanssa eh, mihinkään sotatilaan tai näin. Mutta kyllä siis eh, tämmöiset sotilasasiantuntijat ja analyytikot ylipäänsä eh, näkevät sen kuitenkin eräänä tulevaisuuden eh, vakavasti otettavana mahdollisuutena. Jotkut ovat jopa ihan varmoja, että näin tulee käymään. Ja se johtuu siitä, että he ovat analysoineet venäläistä ilmapiiriä ja sitä, että ei tämä ole pelkästään Putinin varassa tämä Venäjän laajentumisyritykset ja ajatukset. Siellä on nyt hyvin voimakas tämmöinen nationalistinen henki ja se ei voi syrjäyttää noin vaan. Jos haluatte minun kanssa pohtia näitäkin asioita, niin älkää epäröitä, tilatkaa kanava, ei maksa mitään. Jos tykkäsitte, niin peukuttakaa, minä peukutan teille. Tykkääminen, peukuttaminen, tilaaminen, sen tärkein asia on, että tämäkin video leviää. Ja mahdollisimman moni rupeaa nyt miettimään, että pitäisikö meidän Yhdysvaltain suhteet normalisoida. Pitäisikö meidän nähdä, että siellä demokraattisessa tai epädemokraattisessa puolueessa on hyviä ja huonoja asioita, ja republikaanilla on hyviä ja huonoja asioita, ja kannattaako meidän nyt sitten rakentaa sen, sellaista, että me vihaataan vaikka republikaaneja jo etukäteen, eli että on vähän tämä piirisyyttäjä siellä, tämä Brax, joka etukäteen, että kun hän oli ehdolla, että hän pääsee piirisyyttäjäksi, niin hän siinä kampanjassa sanoi, että jos hänestä tulee piirisyyttäjä, niin hän huolehtii sen, että tuo Trump joutuu oikeuden eteen, joutuu pidätetyksi. Hän tekee mitä tahansa saadakseen sen. Ja piirisyyttäjällä on ne valtuudet. Siis, hän, eli se, siis kun siellä äänestettiin siellä valamihistössä, niin on aivan selvää, että New Yorkissa näillä demokraateilla tai epädemokraateilla on varmasti mahdollisuus saada enemmistö sinne valamihistöön. Ja harvoinpainen valamiehistö nyt eri lailla tekee kuin se syyttäjä. Eli nyt meillä on siis tilanne Amerikassa, toivottavasti se ei tule Suomeen ja kaikkialle maailmaan. Se on semmoinen kiusallinen asia, että ensin valitaan syyllinen ja sitten etsitään mihin, mistä häntä voidaan syyttää. Eli sehän ei ole oikeustajun mukaista ja yleensä olisi paras käydä vaalit. Jos on poliitikoista kysymys, niin normaalia olisi käydä vaalit ja katsoa, miten niissä vaaleissa käy. Eikä yrittää estää jotakin menemästä ehdokkaaksi, jos siihen ei ole mitään painavia syitä. Joka tapauksessa, oli nämä asiat nyt miten tahansa, niin eikö se olisi järkevää, että me neutralisoisimme tämän Yhdysvalloista puhumisen ja nämä toimittajat käisivät siellä republikaani maaseudulla pienissä kaupungeissa ja näkisivät, että sielläkin on elämää ja, ja varsin hyvää elämää. Ja että Amerikassa on yliopistojakin, jotka ovat ihan republikaanimyönteisiä ja siellä tehdään ihan asiallista tutkimustyötä ja niin edespäin. Tässä nyt on ruvettu taas suomalaiset käymään tämän epädemokraattisen tai demokraattisen puolion vaalikampanja ja siinä oli nyt tämä John Kennedy taas, neljännen sukupolven Kennedy. Suomessa ei ollenkaan puhuttu, miten kauheita ne Kennedyt on, kuinka ne on käyttänyt huumeita, mitä kaikkiin mahdollisiin rikoksinkin ne on syyllistyneet. Muistatte Marilyn Montroinkin juttuja ja monia muita asioita. Siellä on, siellä on, epäselvyyksiä ollut vaikka kuinka paljon heitä on suojeltu, he ovat rikkaita. Ja nyt sitten kauheasti yritettiin jo kehua, mutta siinä oli sellainen ongelma, että Tämä keneli, joka pyrkii Yhdysvaltain presidenttiehdokkaaksi, niin hän suhtautuu kielteisesti näihin rokotuksiin ja on hyvin rokotuskriittinen. Ja tietysti siinä nyt on se idea, että kun republikaaneissa on paljon myöskin rokotuskriittisiä, niin, niin skaataan näitä ääniä. Siis tässä on niin kysymyksessä semmoinen niin hämmentäminen. Eli nyt yritetään tehdä mitä tahansa, että republikaani presidentti ei valita nyt vajan kahden vuoden kuluttua. Tämmöistä maailmassa me elämme ja meidän Suomen asennoiminen pitäisi kuitenkin olla se, että me huomioisimme sen, että meidän pitäisi olla Yhdysvaltoihin sellaisessa suhteessa, että me pitäisimme molempiin puolueisiin asiallisia suhteita. Ja meidän media toimisi sen mukaan. Siis saa tuoda kielteisiä, mutta silloin pitää tuoda myöskin myönteisiä. Eli sillä lailla tämä asiat olisi viisasta hoitaa, eikö totta? Jatketaan ja palaillaan taas asioihin. Kiitos, hei hei!